kauden finaaliin tultiin sitten viivalle. Joo, muutettiin mieli. Mielihän muuttuu aina tuuliviiriä, kun me kaikki ollaan. Mitenkäs kisa lähtenyt nyt liikkeelle? Joo, samalla lailla se melkein tulee kuin aina ennenkin, aika varman päälle. Tänään olisi aika semmoinen mukava paikka käydä vähän hämmentämässä mestaruustaistoa, kun olisi ihan kärkipäässä, niin siinä olisi äijillä laskukirjat sekaisin. Siis mullahan oli eilen semmonen tunne, että mä voitan tämän rallin, mutta nyt kun mä katsoin aikoja, niin mä en tiedä sitten, että se on ollut joku varmaan semmonen toiveuni, mutta kyllä mä suunnittelin, että jos mä olisin hyvissä asemissa lopussa, niin mä voisin vähän tehdä kauppaa noista sijoituksista. Saas nähdä miten käy.